vähän alas sieltä puusta nyt, niin ammutaan sulle lintu tuolta. Terve. Yksi isku perseeseen. Ai perseese. Toinen. Ai, älä vyöry. Kaikki dinot tykkää vyöryä mun päälle aina. Tulee. Se tulee toinenkin simppa juokseen. Au! Tää jäi jumiin tää kaveri. Joo, no niin, nyt näkyy, jes, okei, okay, hyvä. Simbaa. Yes. Simbaa, in janeiro. Okay. Eli me lähdetään nyt Westiin. Westiin päin. Oh! Hei, munat. Ai niin, Simppa, sun munat on sit mun peississä. Ihanaa. Se on hyvä, että meillä on kaikilla nyt oma juttu tässä pelissä. Iskä Priidaa. Simppa kerää munia, ja mä tykkään taistella. Kaikille jotain. Kerää munia. Häh? Siis kerääkö Simppa munia? Simppa kerää munia. Juu. Kyllä mäkin kerään, mutta nyt mä tiedän jättää Simpallekin osaan niistä. Pidätkö sä niitä vaan niinku hyllyssä vai? Niinku muumimunia. Ei. Munakokoelma. Sit kun hepa tulee kyllä, niin otetaan vähän parempaa kikkeliä kaapistosta. Nyt puhutaan munissa, ei kikkeleissä. Iskä hei. No we won't. It was not a penis. Noppa. No. Tossa on muuten hieno peissipaikka, katooppa. Ooh. Oh. Onpas not bad. Onpas hieno. Muna. Oh god. Tuolla on lift market. Muna. Tässä on, muna. Jos joku haluaa muuttaa, niin täältä löytyy. Hei, onks tuolla arkku? Tosi kiva paikka. Täältä näkee niinku oikeastaan joka puolelle. Ai niin, hei, tiettekö te muuten mitä me tehdään Simppa kanssa tänään? Jos sä oot peleillä. Kerro. Me lähdetään Wildlife Sanctuary 2. Oh god. Ykkösäpä käy. Meinaat tosissas viedä Simpan sinne. Hei, Simppa on ollut jo talvimaassa ja se on vaikein paikka. No ei ees oo. Ei. Sä saat sanoa vaan iskä meille, että missä se kakkonen oikein oli. Vasen yläkulma. Vasen yläkulma, eli se on jossain tuolla. Sieltä linnalta. No mut kato, me lähdetään tuolta Icewind Islandilta. Kato, Simpale on linna auki. Mulla on, mut Simpale kato on, niin meidän täytyy lähteä tuolta. There's teleportte. Kuules teleportte. Missä sä oot? Tässä on alapuolella. Okei. Okay. Täällä on Oi, pojat! Valtava muna! Oh, herra, isä ja vannivörmejä. Tossa on sulle tommonen. Otetaan tollanen tossa sulle. Oi, tirppa. Minä otan tästä kirstun. Otan sinä muna ja sit otetaan tirppa. Oi kyllä. Oi. Ababoo. Grves. Onks toi huke vai larke? It's a huge dragon egg. Joo. Se on relaxaurus. Hei. Relaxaurus. Se on relaxaurus. Ole hyvä. Again. Tulehan alas sieltä puusta nyt, niin ammutaan sulle lintu tuolta. Saat ihan itse pallottaa sitten. Minä vaan autan. Oh, yeah. Noi, että minä löydän vaan vihreät hän kanssa. Hajaa! Haluatko kaksi vai yhä? No otetaan kaksi. Oho, just in case. Oi. Mä en uskalla ampua enää. Hajaa! Mulla on liian sitä, tehokas crossbow. Onko te huomannut sitä, että te vaan niinku meette täällä minding your own business ja sit yhtäkkiä teidän ympärille renderoituu porukkaa? Joo. Kyllä. Niinku pari peuraakin suoraan naama eteen silloin. Tulehan tänne kuule kuomaseen, mennäs tappaa pussi. Abouchee. Tutki. Auho champion. Ootas mä otan vähän noin. Meinaatko pallottaa sen vai tappaa sen? Ja sä voit pallottaa sen jos haluut. Vaikka? Joo. Ei kun mä vaan tehdä vakeen, niin sä saat pallottaa. Mennään! Mennään! Coming! Joo, mulla on muutama
varmaan semmonen mä tarvin. Oli. Mä ne on moksiskaan. Pushi. Puska Jussi. Hei, siinä on muuten hänelle hyvä nimi. No niin, ole hyvä. Sinäpä sen keksit. Kyllä, minä olen hyvä nimi. Puska Jussi olkoon hän. Kyllä, hän on Jussi näköinen. Nyt mä otan kapteeni pois. Sinne yli. Mä ammun lattiaa täällä. Puska Jussi, mitä sä suunnittelet, hui? Hui! Nappa, joo, hyvä, jes. Jes. Älä tuu. Mä ammun hänen hattua. Katte, jos se hattu olisi lähtenyt. Joo, sille hui huu! Jätkä yrittää normipallolla. Saattaapi vaatii. Megan ainakin. Haja! Joo, hyvä. Ha, no niin, se siitä. Eikö sulla enempää vai? Ei ole. Oh god, mun pitäis... No yritä niillä... Oota, mä annan sulle 2 gigasperejä heti kun se jättää, mutta pallota se, mä juoksen sulla. Koita pallolla, no niin. Ota. Minä otan. Äkki, täysi, kokeile. Vielä tuo. Sitten. Joo. Noin. Joo, hyvä. Sitten vaan kikalla. Aaaa! Nää on kato niin, mitä sä annoit mulle. Mä voin antaa sulle tota megaakin sit, jos... Terve. Yksi isku perseeseen. Ai perseeseen. Toinen. Hei, Jussi. Jussin pussi. Pysähdy! Pysähdy, pentele. Menee. Menee! Jei! Mitä ihmettä te teet? Hän on vörkkaholikki. Hän sai bussin. Aa, oh, bus, hei. Otappa tästä. Ja sit tosta. Thank you. Noin, ole hyvä. Täytyy kyllä tehdä noita sperejä. Ai niin, ja täällä pitäis muuten olla niitä lehmiä. Hei, mulla olisi yksi Vengeance, minkä voisi harrastaa tässä samantia. Niinkö? Kosto olisi sulonen, tervetuloa mukaan. Jaha. Mm-hmm. Ja tää mä pallotan tän. Oi sikau! Mozzarina, aivan tjuu. Ota siitä, mä venaan sua tässä. Sielläks sä nyt oot? Ota vielä toisen muumuun. Oh god. Älä nyt karkaa! Hei! Tulet tänne ja rakasta minua. Jees. Mä annan sulle paljon rakkautta. Aha. Oi, mä tapoin se. Se siitä rakkaudesta. Oh. Oi, mä tapoin se. Se oli tappava rakkaus. Ai. Terve. Ah, siellä. Vilkutan sulle. Tää voi nykyisin vilkuttaa. Mitä kaikkea muuta tuolla? Nice. Surprised. Okei, mä en tiedä miten toi oli surprised. Hand over. Okei, oota. Beacon. Mitä helvetä? Noni, let's go. Apua! Näet sä nyt mitään taas? En. Joten mitä pysyy silloin perseissä kiinni? Ehkä sun kannattaa tehdä soihtu. Ei ees. Mä sain vielä pitkä turpiin täältä, kun mä en nähnyt yhtään mitä tapahtuu. Niin... Oo! Ootas hetki. Ai mut hei! Tässä on vettäkin. Tähänhän käy salamake. Hyvä tietää. Apua, Fox Park. Foxi, hyökkää. Älä tuijota minua, vaan hyökkää. Vähän hyökkää.
Oo, Miina harava. Ai, älä vyöry. Kaikki dinot tykkää vyöry mun päälle aina. Au. Vedä toi foksikot pois, kato se kuolee. Foxy. Foxy lady. Oho, mä osun mihinkään. Hui. Aa, Miina. Simppa. Simppa trouble. Trouble, ai tiedes jaa! No. Headshot! A boom headshot. Oho. Ai. Ja ohi. Ammu tästä pyllyy. Tää on yllättävän liikkuvainen näin isoks kaveriksi. Oh. Ala. Oh. Se oikein tuuppas minua. Herraisä. Hervolisko. Oli. Ei sit mä osu siihen. Pää liikkuu ihan koko ajan. Vähän vielä käppis. You can do it. Heat resistant refined metal armor schematic 1. Ei bro. Jos. Jos. Upgrade witches. Oh. I go and make one. Yeah, muscle head bronze. Oh yeah. Hei. Otahan. Ootas. Mitäs sä mulle annat? Annan. Näytä vähän valoa. Ai kätevä kun on tommonen. Onks sä tehnyt se Fox Sparks harnessin sillä? En ole. Sitten sä voit käyttää sitä flamethrowerina. Nyt se kyllä jäi tonne, se seuraa sua enää. Äkätkö? Uudestaan! Uudestaan! Joo, tee ihmeessä, siitä tulee hieno liekehäiti. Nyt se jäi taas tonne, simppa he. Se ei oikein nyt tottele sua. Oksi, älä oo tommonen. Oh. Älä jubita. Hei, täällä on sulle tommonen hattaralammas, haluut sä? Simppa. Eikö siellä hattaralla mitään? No hattaraa. Täytyy saada kaikki kirjaa. Onko se hyödyllistä? Sen mä oon unohtanut kokonaan. Pitäis hakea sit se. No joo, voishan toi ottaa. Ei sun oo pakko. Jos te haluu. Napata. Aja! Ei väärä painike. Ei pitänyt ottaa tipua. Simppa, sä saat kohta suden pyllys. En halua. Tulee. Se tulee toinenkin. Simppa juoksee. Au! Birdie! Mennään! Karkuun! Whee! Bye! Bye! Jossain! Me voidaan Simppa sataa valkea lunta. Jossain! Älä syö keltaista lunta. Muna. Oh. Mä käyn hakemaan ton arkun. Ota se. Ota sinua. Minä. Laskeudu, joo. Oi. Se iso aavikko pitäis käydä, niin saa sen Doom Shelterin auki. Doom. Doom Shelter. Apua. Mua hyökitää. Apua. Missä sä oot? Herppa. Tässä näin. Minä olen sinun perässä kiinni. Helppa. Mitä minä voin tehdä hyväksesi? En mä tiedä. Laitan menee. Aha. Jaha. Oi. Me ollaan menossa kyllä Anubiksi, et käydään moikka. Anubi. Hei, meitä ois kyllä kaksi. Mulla ei oo... Minkä levu siinä noi Anubikset on? 47 bossi. Oo. Meillä on meillä ei oo vissiin yhden yhtä ruohometsän kansalaista, mutta meitä on kaksi, me voitais yrittää. Siis... Okei. Anubist. Kyllä. Okei. Okay. Koska miksi ei? Sä tiedät, kun jääräpäinen mä oon.
Hei, level up. Koska minä ainakin yritän. Leaf monkey. Ihan sama vaikka tulee turpaa, minä yritän. Juu, toki. Juu, tokiinsa. Voi tokiinsa. Mä oon just tällanen järpään. Minähän meen ja teen ja... Ultra Sphere usei, I say. Sphere asempi lain pakkoinen, I say. Nyt iskä lähteekin töihin. Ei, vähän hyvä, mullakin on vaan Hyper Sphere. Milläs levulla tuli toi Ultra? 3-5. Ultra braa. No hei, se on ultra seuraava braa levu. Ai niin, mä oon unohtanut kokonaan tehdä ensinnäkin paremmat työkalut. Ja toiseksi... Ai niin, minäkin. Onneksi tuli tehtyä... Toiseksi muuten Improve Furnasen. Onneksi tuli tehtyä tarpeeksi inkotteja. Muna oikealla. Oi. Tässä! Alta pois! Oi, mitä? Oi, tuli! Ei! Mitä mä yritän joini sun giltiin taas? Don't do that! Yritin. Sitten toi vielä toi, hyvä toi peli varmisti. Et oot sä nyt ihan varma, että tämmöseen lowering giltiin haluat liittyä? Totta kai! Oh, sippa, muna oikealla. I repeat, it's a muna. Mä en kyllä tiedä, suostuuko se tulee tällaiseen hyperverään. Mä luulen, että se on vähän liian low. Mut jos ei se suostu, niin sitten me tapetaan se. Mut me yritetään. Vai mitä, simppa? Jees, yritys on simppa kova. Simppa is not sure about this. Yes. Are you sure about that? I'm sure about that. Haluatko sä simppa ton kirstun tosta? Mä menen sieltä, yes, sä kysyy, että haluatko sä simppa turpaas? Haluatko sä simppa vähän turpaas? Leivotaan sitäkin samalla sit. Aha, täällä on tää isin in the base. Oh. Komiat on seinät ainakin. Perfection. Joo, mä menen kattoo. Siellä hakataan jotain. Mikähän mä muuten tekemään? Täällä on muuten munia simppa sitten, täällä kallion päällä muutamakin. On muuten maailman ankeemman näköinen, mä en edes päässyt sinne kunnolla kattomaan. Iskä pistää ne tuollaiseen sentti kertaa senttitilaan. Voi sentti ja pentti. Siellä on 4 penttiä töissä. Moo. Tulehan siellä, tule perässä. Tule kanssani hylppy. Joo, me tehdään taktinen nyt sitten. Me mennään tuonne ledkelle. Oota, mä nappaan tosta äkkiä. Oi, hieno Anubis patsas. Noin. Tähän... Toko. Okei. Okay. Aloitetaan tolla. Ja mulla nyt ei tosiaan oo mitään tähän tarkoitukseen, mutta... Yritän nyt pallottaa, jos on mahdollista. Jos on mahdotonta, niin tapetaan. Hello? Ai, se on tuolla! Hän on jumissa. It's good. Pysy tässä, älä vaan tuu. Aha. Mä pääsen kyllä karkuun sitä, mut sut se saattaa vaan osoittaa. Good luck. Mulla on tokotokoja mun perässä. Ai. Ah, it's Captain! Kapteeni Sorsa. Kapteeni Sorsa. Tokotoko. Pystytkö hoitelemaan noi tokotokot ennen kuin ne tulee tänne? Simppa help, taustatukea. Niitä tulee lisää tuolta. This is fun. Tää jäi jumiin tää kaveri. Tuo taaskaan taistelumusiikki. Ei minullakaan. Oh.
it. I'm trying hard. Miettinyt koskaan, että jos on kaksi lakia niinku köyrimässä, niin köyriikö ne nopeammin kuin niitä vörpiinjoja? En tiedä, voi olla. Mä teen itselleni muutama siveliksi tuosta noita siveliksi. Jos yllät, niin anna taustalla. Ei jees. Mut älä tota, hyppää tänne alas. Olispa sniperi. Olispa assaulttiraifeli. Aistelu musaa. No ei ole. Ei ole. Aha. Jee, yeah, mä tietysti sulla vaan... Se agrossuu. Pöskä tuu tänne. Tule. Joo, ei jätä. Se yritti kiertää sinne, mut sit se agross kättis siin taas. Hyvä. Joo, ei jätä. Olis kyllä ihan hyvä, jos tässä olisi jotain intensiivistä taistelumusiikkia, mutta... En mä tiedä, kun iskä lähtee talvimaahan. Jaas. Mitäs talvimaassa? Minä tarviin kvartsia, että minä saan tehtyä sirkut pohti. Kvartsi. Tässähän ei ole mitään hätää, jos sä osaat ennakoida ja väistellä. Okidoki. Elikkä jos sä haluat tulla tänne alas, niin tuu vaan. Sä voit ottaa vaikka jonkun lentäjän ja tehdä sen kaiken. Sä pystyt kato antaa vähän air-supporttia. Air. Air Force One! Oo, oh, lökkäkimppuu. Jääteura! Sä opit hyvin nopeasti noita liikkeet. Sit sä osaat ennakoida, mitä sä tekee seuraavaksi. No, maybe. Vedä pois aina, kun tulee... Joo, just noin, hyvä. Jäi! Olen ylpeä sinusta. Oho! Hyvä, noin. Me ollaan väsytetty tää jo puoleen väliin, että tässä on mitään hätää. Hyvin menee. Se on sit se, että... Suostuuko se tohon palloon vai ei, niin on ihan aivan erikseen. Mä voisin tulla smärsää sitten. Ei todellakaan tule. Emme. I will murderize everything you love. Toi oli aika syykkää. Oli. Tää on vakava juttu. Oo, ja mai. Peura it's dead. No, okei. Okay. Noin se pitää. Otetaan seuraava. Kuka on seuraava? Seuraava peura.
Joo. Iso peura. Peuratakkiikka toimii. Kyllä. Mikäs peura? Ui perha. Noi. Oi peura otti ton vastaan sit ihan täysin itse. Lähti aika ammosti helaa nyt, hei. Uppista keikkaa. Opnei. Ai ai ai. Elämä on julmaa, mun on pakko perkkaa. Saisin kaljaa. Oi oi oi. Anubis. Anubis. On catfish ja anubis. Mitä? You motherfuckers need Jesus. Hei, myyrä tulee auttaa. Myyrä! Kenit. You need that Jeebus. Jee, hyvä myyrä. Auta. Myyrä, voitko sä nyt suuttua siellä, kun loppu kuniin? Se mitään häästiä, mä trust you, trust you. Hei, mä voisin oikeastaan tehdä yhden sivulissa tuolla. Sivulin. Pieni tilalla. Jäädyttelemäänkin. Sekin kolme sivulia. Come at me, bro. Harmi, että voit tehdä uukkari. Eikä Catfish tappo myyrän. No niin tappo mä näin. Joo. Catfish, why? Why, Kish. Oh, why, oh, catfish. Tell me why. You're nothing but a catfish. Tell me why. Oh, fuck. Oho, mä heitin ihan väärän tyypin, mutta no. Onko se peuva? Peuva, perkele, et sä pärjää. Ole peuva, poikki, et kiekä. Kapteeni Duck, hoida homma. Mä hoidan. Kapteeni Duck. Ei kai se oo tottu takana, kun mä yritän syödä, että ei. Shottaja, ketä? Vähän hillopullaa kuule kavereille. Pulla! Mitä hillompisen parempi? Oi, oispa pulla. Nää. Kapteeni, tule pois sieltä. Äpyrä! Sano kapteeni Duck. Oika, oika, oi herra. Oi, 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 oi. Kyllä niin. Arne, hurra. Oi, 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 oi. Tekis molemmat samaan aikaan saman liikkeen. Arne, jossa sumoille. Arne! Arne, tuura heti. Hoitele. Kättissi. Saadaan mega-arne. Oi Arne! Ihan noin simpa-serenaalit on kyllä niin parasta. Arne versus Arne, että oikein edistu, täytyy saa toi kättis, kun taas. Jees. Iso Arne ja pikku Arne. Oi, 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 oi. Hold on, reload. That was my face. Armoreita, kun tuota sieltä niin ylhäällä, niin tää saattaa osumaan. Ai, pieru! Etkä sääkään näköjään. Oh. Oh, lorde. Oh, lord. Oh, lord. Oh, life from me. Missä sä oot sieltä? Tässä sun oikealla puolella. Ammun. Ah, hän jää jumiin. Kauanko hän on jumeessa? Kauanko hän meinaa olla jumeessa, kun saa kättissä vaan pari hetkä? Onko se nurinko? Alle puolen väli. Mä en
tiedä, että osuuks kättissi häneen vai tohon puuhun. Se osuu häneen. Mä en tiedä, kauan se tulee olemaan tässä yleisesti sitten mitä fiilin kiirettä, kun se tästä irtoo. Onks sun nyt kaveri, Simppa? Tuo tänne selkäpuolelle, jos sun kaveri. Yes. Eikö se minulla ilmoitus, että on hot? Sulla on Fox Parks esillä. Otetaan iso peura. Iso peura nyt vaan tiellä, mä en pysty ampua sitä. Sori. Ota joku muu. Sus hukkate. Joo, hyvä. Kämpissä on sussiutakko. No niin. Nyt aha, nyt ja irtos, sussi kuoli. Nyt irtos. Yeah. That's not good. Siis se on jumissa edelleen. Se seisoo tossa, mutta se on jumissa. Kato. I see. Miten? Hop. Ei oo enää. Ei enää. Dodgy maneuvers. Joo, mut se on kuitenkin kohta alle tonnin, niin... Ei huono. Voisi olla huono. Ai. Jumala. Oho. Kyllä se nyt jotain lagittaa tuo tosi pahasti, että se on niinku tuo... Menee tuonne jumiin itse. Mä en saa kättpyssyä pois. Ouch. Piti pelastaa itseänsä. Mistä? Noin, tosta mä saan pelastettua. Täytyy saa antaa sille hillomunkkiin vähän. Ei jää sen munkki. Loppuu munkit kyllä kohta. Oi. Move to adventure. Yritän pallottaa. Captain Jack. Kato, ne tuijottaa toisiaan puun läpi sille, että kummalla on isompi. Älkää nyt lähtekö kiipeen. Ei mitään ihmettä, kato, se yrittää tonne ylös. Ei kotsi, pizzaa tonne kiveen. Mitä tapahtuu? Kapteeni Ankka. It's a night! No on. Me ollaan taisteltu täällä nyt koko päivä. Jos sekin menis nukkumaan. Kesken taistelu, jos on hienoa. Joo. Toko. Tako. Burrito. Sanottiin me toi just samaan aikaan. I don't know. I don't know either. Mitä ihmettä tapahtuu, kun mä en näe mitään, kun kapteeni vaan tärisee tossa. Hän on ihan fiiliksissä, kun tärisee. Oi pojat!